Moi! Ja tervetuloa uuteen videoon, mikä on jähtelöiden testivideo. Elikkä tänään mä testaan vuoden 2017 uutuusjätskeä ja mä tiedän, että jokainen teistä mun uskollisista seuraajista tietää, kuinka paljon mä rakastan jäätelöä. Ja mulla on täällä näin kylmälaukussa jäätelöitä. Mä kuolen, kun mä mietinkin. Siis jäätelöt, siis niinku, se on mun pahin pahin pahe. Siis se on mun se herkku, mitä mä tässä rakastan eniten. Mä voin kertoa, että tiiäks niinku kohta lähtee niin kovaa, että niinku ei mitään muuta kuin oksat pois. Mutta tässä videossa on nyt jännää se, että täällä on niin paljon kaikki erilaista. Täällä on 9 erilaista jäätelöä ja näin todellakaan mitään mun niinku lemppareita, vaan mä googletin kaikki tän vuoden niinku uutuusjätskit ja mä otin sieltä niitä uusia. Oikeesti siis en mä tiedä, siis tästä tulee jotain niinku niin parasta kuin ollaan voi. Ja siis ne myyjät kattu mua niin paljon, kun mä tiiäks pamautin joku 9 erilaista tuuttia, sit ne oli silleen, että niinku, mitä täällä tapahtuu? Sitten mä olin vaan, mä rakastan jäätelöä, mä kuvan YouTube-videoa silleen, mikä on YouTube, en tiedä, mutta kuvaan nyt vaan. Te tiedätte, kun innossa vai siitä mun pääsiäiskarkkitestivideossa, niin tämmönen uusi herkkujen maisteluvideo, missä on kyseessä jäätelöt, niin niinku tuutti perseeseen ja menoks. Ja hei, tänään on muuten vappu, tän on vapun päivä ja kaikki ihmiset on taas himassa, niin mä halusin tiiäks piristää teidän vapun päivää mun jätski herkku nuolemis testivideolla. Ja ensimmäisenä onkin sitten testissä Minionin jäätelö. Tää on tällainen Minions Gelato banaani vanilja jäätelö. Minionhan on se nyt se aika haipissa. Onko se mukaan enää? Eikö se ole aika vanha juttu nykyään? Mut siis nyt testataan tätä. Okei, tää ulkoinen visuaalinen ilme on söpön näköinen. Hei, tää on ihan sulannut tyyli jo. Apu, nyt se katkee! Hei! Tää katkee! No, mites mä tän nyt sit syön? Syön tälleen, että otan tästä tikul vaan tätä. Aika perus banaania, että tulee mieleen semmonen Eskimon banaani, ei kyllä mitään. Ihan ihmeellistä on. Jäätelö on nyt syöty ja ihan ok, aika tommonen tosi lapsen makuinen tai semmonen tosi perus lapsimaku. Et ei nyt mikään tiiäks, ei antanut mulle tämmöstä niinku semmoista, mitä mä haluun niinku, että se yleensä tiiäks sulaa kinuski ja se kinuski niinku räjähtää mun suuhun vaan. Niin mä annan arvosanaksi 2/5, en kyllä uudestaan ostais. Sitten toinen uutuusjätski on Daimin lakritsiversio. Ja mä muuten painotan, nää on kaikki googletettu vielä, että nää on vuoden 2017 uutuusjätskää, et ei voi olla mitenkään niinku viime vuonnakin olevia, tai sit Google kusettaa mua, mutta siis niinku, elikkä tää on niinku samalla niinku se Daim-jäätelö, mutta tää on niinku lakritsijäätelönä. Testataas, miltä se tämmönen niinku kombo oikein maistuu. Eli ihan perus Daimin näköinen tuutti. Yäk. Tää suklaa hyvää. Mutta tää lakritsijäätelö ei kun sovi tähän näin. Mä teen nyt tällaset, että mä syön tän pohjan täältä. Tää on hyvä. Heitin ton lopun pois ja ympäri ämpäri varmaan naama on siis tän jäätelö, mut siis 2/5 myös tollekin, ei ollut kyllä niinku, ei, sori, 1.5/5. Sitten kolmantena on Classic Ingmanin tumma suklaa ja suolainen kinuski. Tää kuulostaa just siltä, mitä mä voisin syödä, koska mä tykkään oikeesti jäätelössä, jos on tumma suklaata ja suolainen kinuski, makea helmanen suolainen kinuski, niinku korvaamaton kombo. Okei, ulkonäkö näyttää ainakin hyvältä. Oh, ihana makuus. Tää on oikeesti tämmönen niinku makuelämysräjähdys, koska sitä kinuski vaan tulee tuolta noin tuumun naamalla. Tosta mä kyllä tykkäsin tosi kovin. Mä oon aina tykännyt noista Klassikin puikoista. Esimerkiksi se Klassikin kermatoffe, sehän on niinku siis oikeesti legenda. Niin toi niinku, toi kinuski ja toi tummasuklaa, se on oikeesti niin hyvä niinku yhdistelmä, että kyllä niinku herkkuperse Helman niinku nautti jokaisesta niinku nuolsusta. 4/5. Kyllä toi 4/5 on. Pieni lisäys tohon noin vielä ehkä vähän isommaks, niin se olisi 5/5. Okei, tää seuraava jäätelö mua jännittää oikein ekstra paljon, koska tää on siis Magnumin joku tupla kokonut, siis kookos. Kookosjäätelö. Mä vihaan kookosta. Mutta, koska YouTube, niin mä lupaan testata tätä. Mutta tää ei voi olla hyvää. Tää ei voi oikeastaan olla hyvää. Hyi vittu. Hei. Voiks tää olla näin paha oikeesti? Siis anteeksi. Siis niinku Magnumin tekijä anteeksi, mutta ihan helvetin hirveet. Siis mä vihaan kookosta ja toi oli just semmonen niinku, tiiäks, maistuis ihan kookos, jolloin tää alkoholi juotavalta.
0/5. Äiti, sun puhelin soi! Koska toi äskeinen kookosjäätelö oli niin tommosta niinku hirveen makusta, että mä haluan kun raikkauden mun suuhun, niin mä aion ottaa Soleron Starberry Smoothien. Ja tää musta tuntuu, että tää antaa mulle tällaisen niinku, tämmösen niinku raikkaan fiiliksen. Tää on niinku mansikka hedelmä jäätä ja sokeroituja mansikan paloja. Okei, tää on varmaan hyvää tämmöstä niinku freshi, niinku fresh niinku sushi. Tää näyttää söpöltä. Tää on ihan jääs. Ai! Pahin mitä voi tehdä. Niinku purastu tommoset mehujäätelöä, kun siis mehujäät. He nyt vihloa ja kylmät väreet. Okei, tää oli sittenkin pettymys, koska mä odotin, että tää olis tosi niinku maukasta mansikkaa. Mut tää maistuu ihan kuin tääks se olis niinku jäistä mansikkaa purasis, niin tääks mun edelleenkin vihlohampaat. Tää oli tosi mauton, todella mauton, niin arvosana on 1/5. Sori Solero, mutta sun aurinkoiset päivät on nähty, joten palaa sinne jääkauteen. Seuraavaksi on jätski numero 6, mikä on Ingmanin vegaanijäätelö. Tää on niinku siis toffeen makuista soijajäätelöä, toffeen makuista kastiketta, kaakaokuorotetta, maissivohvelia kaakaokuorotteella. Elikkä tää on siis niinku vegaanijäätelö, missä on niinku siis toffeita. Musta tuntuu, että tää on varmaan tosi hyvä. Mä oon joskus maistanut ennen jotain niinku soijajäätelöä tai niinku tofujäätelöä tai mitä nää onkaan nytte. Niin siis nää on oikeesti tosi hyviä. Eiks tofu ja soija eri? Mun mielestä joo. Mutta testataan. Okei, tää näyttää täältä. Vähän jännä makuista. Tosi tämmönen sitkeä koostumus, että tää niinku ei irtoa. Tää vohveli on tosi hyvä, tää maissivohveli. Tämmöset ihanan pehmeet. Okei, täältä sisältä tulee tämmönen kinuskiräjähdys. Mä rakastan kinuskiräjähdyksiä. Siis tää vaan paranee loppuun kohde. Okei, aluksi mä luulin, että toi olisi ehkä ollut vähän huonompi, mutta se olikin sittenkin paljon parempi. Toi niinku maissivohvelin ja soijajäätelön yhdistelmä oli tosi hyvin keksitty, joten kuka ikinä sen keksin, niin oikeesti tosi hyvää duunia. Ja mä annan arvosanaksi 3.5/5. Se oli oikeesti tosi hyvä niinku vegaanijäätelöksi. Siis mä oon oikeesti nyt jo ihan täynnä, mutta mun on silti täällä vielä. Mulla on 3 jäätelöä testamatta ja musta tuntuu, että mä räjähdään. No niin, sit seuraavana onkin Ingman Crunchy maapähkinä voi. Tätä on itse asiassa tosi paljon puhuttu, että tää on kuulemma hyvää. Niin katsotaan, onko Ingman maapähkinä voi crunchy tuutti puheidensa arvoinen plöjäys. Okei, heti tässä alussa, kun ropisit tosi paljon näitä niinku suklaita pois tästä näin, niin se tiputtaa arvosanaa ainakin 1. Toi alkupäällinen oli ihan ok, mutta itse maapähkinä voi ei kyllä ole hyvä. Mun oli pakko syödä tuolta lopusta vähän miltä se maistuisi, mut roskiksi se lähtee. En pysty syömään loppuun. Arvosana 2/5. Sitten on vielä 2 jäljellä, joista yksi on tällainen. Tästä mulle, aha, oikeenpäin ei ole näytetty hyvä. Tällainen vaniljakaramel manteli, joku niinku juttu. Ja tätä mä en löytänyt itseasiassa Googlesta, mutta mä en ainakaan koskaan nähnyt tätä jäätelöhyllyllä. Ja uskokaa, mä käyn siellä todella usein. Niin mä uskon, että on silti joku uutuusjäätelö. Niin katsotaan, mitä täältä löytyy. Mä en saa tästä mitään irti. Siis mä en saa tästä mitään irti. Tää oli vielä niinku kallis jäätelö. Tai tämmönen niinku high class jäätelö. Ja tää on ihan kuin se olisi tietysti niinku kylmää puuta. Tässä ei maistu mitään muuta kuin tässä tommonen pieni manteli ja joku kinuski yrittää niinku oikeesti kaikille voimille vähän niinku pyristellä ittees niinku sieltä niin ulos. Mut ei se kyllä saa millään tavalla niinku mun tällaista niinku ruokaorgasmia syttymään, joten onks mä niin oikeesti ilkeä, että mä annan 0/5? En mä vitti antaa niin hirveästi. Mä annan 1/5 ja tää lentää taas pois. Moikka. Sitten me saavutaankin viimeisen jäätelön, mikä ehkä on kaikista jännittävin ja mitä mä niinku odotan ehkä kauhulla, on Vegebops. Tää on taas vegaaninen jäätelö, mikä on makuna porkkanamango. Tää on kasvishelmä jää, ei edes jäätelö, vaan tää jää, missä on niinku mango ja porkkanaa. Niin saa nähdä, mitä tästäkin tulee. Ei oo ainakaan mikään kovin iso meisseli. Onpas vahva porkkana. Miksi mä teen tän? Mä syön jäistä porkkanaa. Jos sä oot vegaani, niin ehkä voisit tykätä, mutta kyllä mä, jos mä olisin vegaani, niin kyllä mä mieluummin ottaisin ton soijaa niinku jäätelön. Kyllä se oli parempaa. En mä kyllä tätäkään voi syödä loppuun. Aika paha makusta. Ja arvosanaksi tulee 1/5. Ei tän valmistaja nyt kantaa mitenkään niinku uransa lopettaa, mutta ei kyllä ainakaan kantaa myös hirveästi jatkaakaan. No niin, siinä oli hei uutuusjätskien testausvideo ja mun on pakko sanoa, että mä oon vähän pettynyt. Mä oon pettynyt ja räjähtämispisteessä, koska toi oli oikeesti niinku mulle jäänyt tästä niin hyvä fiilis kuin siitä karkkijutusta, koska okei, no karkit sä voit tiiäks silleen niinku
sä voit maistaa yhden ja jättää sen tiiäks, sinne pussi, tai sit pussi voi pistää sulketta silleen. Mut jätski on vähän erilainen, kun ne on tämmösiä tiiäks, pieniä puikkoja, niin se on tiiäks, niinku, se on kaikki tai ei yhtään mitään, jätski tulee ennen muita. Mutta mitä te tykkäsitte tästä näin jätskien maisteluvideosta? Tykkäsittekö? Jos tykkäsitte, niin pistä peukku ylös ja haluatteko lisää maisteluvideoita? Mä kyllä tykkään tehdä näitä. Tästä kyllä tulee ehkä vähän paha olo ja näin, mutta tää on oikeesti hauska kuvata ja niinku tiiäks, musta tuntuu, että mä vaan tykkään tiiäks, maistaa kaikki ja sit kertoo mun rehellisen mielipiteeni. Mutta, niin. Pistä peukut ylös, ota sosiaaliset mediat haltuun, seuraa IG, Snappi, Twitteri, tilaa se kanava, jos et saa vielä tilannut. Jos et saa vielä tilannut mun kanavaa, niin nyt se kanava tilaukseen heti ja pistä tässä siitä kellonapista painaa tai mitä ikinä teetkään. Mutta me nähdään ensi videon parissa. Nähdään ja morjestaan!